I'm not climbing back up over here. Joo, me jatketaan tästä samasta kohdasta. Just tapettiin juoksijat siinä viime jakson lopussa. Me tein tällaisen vaihon tähän. Me huomasin, että... Pääsääks mä näistä kuvista? Ei päässä. Me huomasin tossa, että... Nuo minun... Mennään muuten varmaan nyt takas ylös. Siinä on ketju. Toivottavasti tuolla vitu pleikkari ei kauhean kovaa puhutaan tossa. Okei, let go. Good job, babe. Thanks. Okei, gate. Could be a while before we run into enemies. Meillä olis täällä muutama paikka varmaan. Good point. Mitä me voitais luutata? Uskoin näin. How you doing back there? Getting homesick? A little bit. You? Tosta mä ylös. Same. Just having a roof over my head. Ylös. You know, I've always dreamed of fixing up a farm just outside of Jackson. Kun mä päässään varmaan aika moneen taloon sisällä. I don't know. I like the idea of real space. Päästäisikö mä tähän sisällä? Sounds lonely. Only if you're doing it alone. Okay. So are we gonna... Onks täällä mitään paikkaa, mistä pääsis sisälle? Are you making fun of me? No. Tossa ovi. Mikä sen auks? Really? Katotaan. Really? Ai niin, tää vaatii avaimia, okei. Okay. Mennäs tänne suuntaan. Hey, Valiant Music Shop. Musiikkikauppa. Joo. Man, I'm happy to just goof off, play some instruments. I bet we could scrounge enough stuff to start a band. I don't know how to play anything. I mean, I could definitely figure it out. Ja mie veikka, mun pitää aika paljon noita metkittejä tehdä. Mieluummin mie teen metkittejä kuin molotoveja, koska meillä ainakaan vielä tuu tarvii yhtään molotovia varmasti. Yo, check this out. No, näytä. That was an interesting beat. Excuse me. I am a natural. I love you. Whatever. We're starting a band. How about you be my groupie? Your what? Well, okay. Fans apparently had these hardcore fans that would just follow them around. Isn't that what I'm already doing? I guess so. Mhm. Ai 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 ai. Hei, kato. Täällä on vittu kitara saatu. Pääsikö me itse soittaa? Vai pitääkö mun taas vetää se alku juttu? No joo. Oho. Sama biisi, mitä Joel laulaa. What was that? Nothing.
Well, nothing sure sounds nice. Remember that night by the bonfire? Yeah. What? Ainakin jos Joelin opit menny. Joelin opit on mennyt kyllä perille. Joo, tää on vissiin kuluttu aika hyvin tää musiikkikauppa. Missä se etuovi oli? Onko se? Tuolla. Vittu. Jaha, katsotaan karttaa nopeasti. Tuo me ollaan katsottu nyt. Tuolla on joku kysymysmerkki tuolla oikealla. Onko se niinku suoraan tuolla päin? Menettääköhän tos muuten lyönteen, jos lyö tuolla? Hei Davis, etsi vanhoista vielä suojapaikoistamme tarvikkeita. Onhan se iso riski, mutta vähänkin auttaa nappaa mitä voit ja tapaa meidät. Siri Veinassa. Älä huole. Veinassa me huolemme sen maailman. Kidding me? We trade half his stuff for a bag of beans. I never got it. It tastes like burnt shit. Hei, vittu kahvi on hyvää, saatanan dinaa. It tastes my ass. Joo, ei tosta meidän lyönti. Vittu, dinaa vois olla. Mitä? Ai, sitä ei pysty lyömään. Dinaa vois pysyä hiljaa, jos sillä tollaista asiaa on kahvista saatana.
me saadaan tuo ovi auki. Oi saatana! Vittu. Varkos. Aa, tää on, hei, tää on muuten se... avain. Siihen oveen. Koska se oli Varkos. Diner vissi, vai mikä se oli. Tonne pakko olla avain siihen oveen. Täältä ei saa mitään noita auki. Ai me oli nää... Miten tuo ase on vielä tossa? Siinähän se on. Katso taas. Varkos. Jep, nyt se on auki. Elikkä sit lähdetään sinne päin. Se oli tän courthousen vieressä vissiin. Vai oliko? Eikö se ollut täältä, mistä me tultiin? Tonnekin pääsis tosta. No vittu, pitää tulla tää varmaan katsoa sen jälkeen. Eiku... Tuo musiikkikauppa. Se on tää seuraava kuja, mistä käänny sinne. Tältä puolelta. Jep. Siellä. Let's see what we got in here. Onkaa täällä. Tartunnan saaneita. What the hell is this place? Some kind of... Alkoholia saamme tehtyä, jotta en saa vielä. Mikäs tässä? Ahaa, tää on vissiin VL. What is that? WLF propaganda. Reminds me of the Fireflies in Boston. In New Mexico, we had these guys called the Ravens. Protectors of the Constitution, they called themselves. What was their deal? Ex-Fedra types who thought Fedra had too many rules. They ran protection rackets. They took multiple wives. Mikä tää on? Ui, vittu gun holster. Pien ase. Yikes. Yeah. Nyt voi molemmat pistolit ottaa samaan aikaan tähän käyttöön. Jep. Vittu hyvä. Ehkä minun pitääkin luuttaa näitä taloja, kun me ajattelin alkuun, että minä näitä luuttailen. Minä vaan vedän nopeasti. Ehkä minun pitää, koska tonkin minä olisin missannut, jos minä olisin. Me pystyis tekee taas. No mulla on itseasiassa 2 medkittiä, niin me teen molotovi. Ei me tarvitse kuin puolikkaan riemu. Nyt me saadaan varmaan lisää näitä kysymysmerkkeissä. Joo, meillä on tuo valtatie tuolla, tai silta. Ja sit on Madison ST edessä joku. Tässä on vissiin kaikki. Menemme aina väärään suuntaan. Meihin vuosista. Hey. Katsotaan mihin suuntaan me lähden tästä. Varmaan suoraan tänne oikealle ja sit vasemmalle. At least they don't know we're coming from. Exactly. We're gonna be okay. Onks tää paikka? I know. All right. We should get back to the fuck Fedra gate before we lose the day. Hey. Yeah. See if we can find those WLF at the Seravina. Ei, mä nyt vielä sinne mennä. Mä oon luuttanut paikkoja tässä. Where are you going? There's something back here.
Use gate code. West 2. Okei, okay, katsotaan se. Mulla pitäis nopeammin oppi käyttää tätä. Siinä. West 2-0451. Saankohan ton gate code nopeammin jostain? 0451. Oh shit. No niin. Siitä löytyi medkitti näköjään, hyvä. Meillä on 3 medkittiä. Onks täällä takaa mitään? Ei. Oliks tää nyt se yksi kysymys? Oli, okei. Okay. Eli sit me lähdetään tuonne valtatielle. Tai vittu sillalle, saatana. Niin onko se jossain tässä? Oh. Saatana mun säikee tää. Totaakin vittu. Säikää kaikkee saatana. Traveling in a ration truck? Trying to hide maybe? Unsuccessfully. Yeah, sure looks that way. Tää saattaa olla ihan vilu. Kaikki on paikoilla, olemme odottamassa. Voit jättää asemaseen liittyen joukkoon, kun pysäytimme saattua, niin otamme Fedrofeet ongeiksi. Tiedän, että olet ottanut useita riskejä elän paljastumisen pelossa. Arvostamme uskollisuuttasi asiallemme, Isaac. Ossi. Siinäks ne oli kaikki, mitä löytyi. Mites nää muut autot? Tässä on toinenkin auto, mitä on kaadun. Vai sitä ei saa. Onkin, mut siellä on... näyttää olevan sisällä jotain. Siinä on vielä yksi. Tätäkään ei saa auki. Okei. Mites sitten? Meillä ei ole enää kysymysmerkkejä täällä. Eli me voidaan lähteä kattoo jotain taloja tuolta. Pääsikö me tästä autosta hyppää tuolla? Dude, easy jump, don't worry. Worrying's in my blood, so... Noin, kato nyt. Lappu. Colin, kuulin toisen huhun, jonka mukaan Westlaken pankkia ei ole koskaan tutkittu. Jos se on totta, se olisi täynnä tautia edeltäviä ajantarvikkeita. Minusta meidän kannattaisi huolehtia siitä, jos siellä on tarpeeksi aseita, tunnen tyyppejä, joiden voin vaihtaa ne vastineeksi turvallisesta kyydistä pois tästä helvetin kolosta. Suostuisit nyt, en minä uskalla sinne yksinkään mennä, Aaron. Eli pankki. Onko sulla mitään muuta? Ei. Man, check this out. This thing's a relic. Vittu. Here we go. Joo, mulla on yksi lenni tässä aseessa. Mitäs vittu? Tuolla on ainakin lääkkeet. Laskeudu alas. Pystytkö me heittää tän tonne? Noin. Tän sit äksää. Ai me otan sen näköjään kätteen. I think so. Got it. Nice. On the way.
Me hyppää tohon takas. Ei! En pysty. Sitten kiivetään. Ei, kun me muuta tuolta varmaan ylhäältä pääse. Me en varmaan tuolta enää ylhäältä pääse, kun mulla pitäisi auto ylipäätä siihen. Eli missäs meillä on pankki? Meillä on pankki tuolla alhaalla. Onks se niinku... No vittu, siinähän se on pankki. Saatana. Look at the sign. Yep. Think we found the bank. Should we go explore it? Your call. Tietysti. Siellä on vittu luuttia. This is cool. Oh my god. Relax. It's probably been like this for years. It's not gonna collapse today. I think. Not a thing. Shit. You wanna bail on this? Your goal. Fuck. Meillä on eka luuttaamaan ja sit me kato, vittu, me ei pääse, vittu, kun tuossa tunnettiin, me ei pääse, saatana. Mun pitää päästä sellaan, ettei me tuhlaa mun panoksen. No juoksijat ei muuten mene tonne. Et me jos pääsis vaan nyt. Täällä olikin juoksijoita. Dina, vähän apua. No klikkerit on tollaset, niitä kannattaa muistaa, että jos ammut yhden kerran niitä päähän, niin ne stunnaantuu siitä, että ei oo mikään kiireampu toista kertaa. Et se voit ihan hyvin niinku, sen jälkeen tähätä hitaasti, että se pystyt ampuu toisen kerran päähän, kun ne kuolee kahdesta pääosumasta. Mut sit taas juoksijat, niin ne kuolee yhdestä pääosumasta, mut sit ne on taas nopeampi, että... Me kyllä tein melkein, tai melkein taas kusin ton, kun me meni sitä yhtä klikkeriä vittu hakkaamaan, saatana, kirveen. Se olisi voinut tappaa mut ihan helposti siitä. Okei, lähdetäs katsomaan mitä täällä on. Luetaan. Polvi 62306. Vartijat vaahtuivat
kahden tunnin välein päivisin, neljä tunnin välein yöllisin. L tuo N, K ja B paikalle ja tuo isketään 0100. L ajaa taakse, N, K, B iskevät vartioiden kimppuun. N etuovi, K takaovi, B holvi. N ja K vartioita, B hoitaa holvin, N ja K ja B tapaavat L takkaan. Onks nää niinku mennyt siinä vaiheessa, kun tää koko vitu outbreak on alkanut? Hyökännyt tänne tai koittanut niinku ryöstää tää pankin. Nää on niinku ollut täällä 25 vuotta. 62306. 25 vuotta ollut täällä. 60. 23. Ja 06. Pitää eka luuttaa muuttamat täältä. Täällä on ihan varmasti jotain räjähteitä. Me pystyis tällaisen tyrmäyspommi tekemään. Mä kato sitten, kun mulla alkaa olla räjähte täynnä. Kun me veikkaa, että tässä on jotain muitakin pommeja, mihin tarvii. Ahaa, nyt on otin haulikko. Haulikko onhan jees, kun mulla ei tossa kiväärissä yhtään panoksia. Rahaa löytyy ihan pituusti. Pitu tästä, minun ei pitäisi edes olla täällä perkeleen Nilnakit mukaan. Sanoin poliisilla on vielä liian kirjaa ja arvata kaikkia niitä ympäristön juoksevia sairaita. Sanoin paikalle olevan helppo kohde, joten tietenkin ne sairaat paskeasti ilmestyivät paikalle ja kaikki meni päin vittua. Vedin yhden kaiden päältä ja melkein menetin käteen niihin perkeleen puremiin. Ja sitten omat kaverini lukitsevat minut tänne. Kytät saapuvat piloon. Pian jos minä joudun linnaan, kaverini kaatuvat mukaan, niin kerron lehdelle, kerron kaikille telkärissä, että Kyle Peters, Leon Travis. Kyle Peters, Leon Travis ja Neil Grant ovat saakelin raukkoja. Minulla on vitun omitun olo, nyt hikoilen kuin sika, käsi on puremakohdasta ihan punamusta, ajatukset eivät pysy kasassa. Voi paska, näinkö se tapahtuu muutoin kuin yhdeksi niistä? Ei nyt saatana, jos sitä on lähdettävä, lähden kuin mies perkele. Minun saa ampua vittu itsensä haulikon saatana. Sen takia silloin yksi on ostas. Se ei oo onneksi viimeistä tuhlaa. Aha, siellä ei oo mitään. Onks täällä muita? Siinä on joku. Tuo kerro. Sielläkään ei oo mitään. Tuolla on kerro ote. No ei kyllä paljon täällä holvis ollut kamaa. Yks vitun lappu ja haulikko, niin tietysti. Joo, no nyt on pankki. Tarviiks me ees juoksia hoidon? Se lähti kierrätä tuolta meitä takkaan. Mä taas saa täältä hevon pitottua. Ei tässä nää.
paskalampu. Mistäkään nää tuli vittu? Kun ei mennyt meidän hevoset kippuun. Mist kakkoseen? Pitää vielä katsoa lampuusten koodi. Koodi ennen kuin. Joo, me vaan katsoo se koodi nopeasti. Ei muista ollenkaan. Mun pitäis kyllä laittaa vittu johonkin vitu. Pitäis laittaa johonkin ylös noin koodi. Vittu ei tarvii aina ottaa tahan loppuun saatana. Vittu, siellä on ihan pituusti noit sisällä saatana. Nääkö on tyrmäystu pommeen, mä en tiedä toimiiks nää noi. Juoksijoi. Onks täällä sisällä tää tiiltä? Ei. Ai vittu. Ihan kun mä oot nähnyt tossa jotain. Minä haluaisin mun panoksia tuhlata. Tuossa on kaksi. Tuolla on kaksi. Tuossa oli se yksi kävelemässä. Kukaan mut huomaa. Ah, tuossa on ihan vieressä yksi. Saatana. Se tulee tänne päin. Yksi kävelee tossa. Saisinkohan me... Menee vähän panoksi. That's good, right? Those fuckers who killed Joel got taken out by some random infected. Then they'd still be dead.
not sure that's justice. Might as well grab what we can while we're here. Vittu, tää alkoholiikin löytyy paljon. Eteenpäin. Mikäs vittu tää on? You've been shot. You recognize him? No. Maybe someone else killed these guys. The infected just wandered in. Hey, found their gas. Well, if we need any more, we know where to get it. Musta tuntuu, että jotain pahaa tapahtuu kohta. I don't recognize this one either. Katsotaan, olisiko mulla tarpeeksi lääkkeitä. Mulla on 101. Nopeuttaa kuntopakkauksen käyttöön. Ja mä otan tuossa valmistusnopeuden. Ja sitten mä otan... Niin, no itse asiassa katsotaan. Okei. Okay. Saanko ne vielä jonkun? Saan ton. Otetaan sekin. Mikäs toi seuraava? 50 plus parantamista. Terveyspakkauksesta. Starter set. Okay. Täällä on kaikki katottu, niin me voidaan tästä ovesta mennä. That killed Joel. Shit. There's another one over here. East 1. 7302. I don't recognize him. Was using them against each other. How? Joel told samalla, me about this. Samalla mitä Joel näyttää kartta. You ask this guy a question, you don't make him say it, yep. You make him write it down. Tai sitten näyttää kartta, olin paikka. Jos ne täsmännyt, ne puhutat. Jos ei täsmännyt, ne valehtelee. No. You fuck him up. Eli me saatiin seuraava porttikoodi. Looks like it. This just happened though. He can't be far off. Yeah.
pitääkö luuta tää huone, jos Tommilta jäi jotain panoksia keräämättä. Yeah. Ei kyllä Tommi on... Onks tuo? Ei. Mä katsot, että sen pystyy ottaa. Ei. Emme mitään vasara halua. Kirveessä vielä. No, tässä on vaan yksi lyönti. Mä otan ehkä mieluummin vasara. Mitäs tää on? Aa, mä pääsen tästä alas. Vois varmaan tän... Tässä oli vissi East 1, kun minä ja ainakin tossa lukki East. Joo, East 1. 7302. I'd do worse. I hear you. You get the generator. I'll open the gate. Yep. Remember the code? The one written in blood? Yeah. Got it. And I got this. Big question though. Where does this take us? Yeah. Unohtakaa tähän, että tässä oli viimeksi ainakin. Ai, siihen ei pääse. Noissa on yleensä niitä laatikoita. Say we find shelter and we set up camp. Maybe somewhere high up so we can scope out the area. I like that idea. Okay. Let's look for an open building. Preferably with no infected. Or WLF. Wolves. Whatever. We still have some of those almond things left if we're hungry. Not really. You should eat something. Oh my god. What? I sounded like my mom just now. I'll be fine. Kuoliks mä hevon? Get the other! Don't lose her! Go! Vittu me säikö. Nää tää jätkä. Never see you again. How'd you find us? Asked about a dude with a bitch scar across his face. It's funny. How many came with you? Just you two? You can't stop this. Jordan! You're supposed to be out looking for the other one. What the fuck is this? You know the smuggler that we killed out in Jackson? Yeah. This girl was there. What? They're coming after us. That's why Nick was fucked up like that. We gotta get her to Isaac. We gotta tell him exactly what's going on. Yeah, well, I just got off the radio about Nick. And we got a new mandate. Kill all trespassers. Oh, hold up. That doesn't make any sense. Direct order, man. No, let's talk to her. Let's figure out what she knows. I don't give a fuck what she knows. You saw what she did to the others? You have no idea how many people she might be with. This might be an ambush. I don't care how many people she's with. We will find them. We will kill them. Can you just think for yourself for a quick Jordan, second right now? Get the fuck out of my way. Oi. Come here. Dina!
vittu Jordan saatana. Yksi hoidettu. Niistä, jotka oli huoneessa. Are you okay? Mostly. Tommi ainakin tunnisti. Ellie. Ellie. We should go. Somebody would have heard the gunshots. Look. She's one of them. Come on. Look at that leader. Was there a TV station on that map? I don't fucking know. Whoa, fuck, that's bad on top by the back. Fuck, Ellie. Go around. Mulla on kyllä niit tyrmäyspommeja. Did you see? Enough. We gotta get the hell out of here. Pysykää me ampun pää. Better down! Vittu saa noin lähe. Oh fuck, siinä on. Vittu, kun en päässyt kyykkyyn, saatana. Eiks täältä joltain pudon panoksia? Jonkun, kenet me ammui. Oliks tää, minkä me ammui tähän? Oh. Me vähän muistelinkin, että joltain putos panoksi. Sidettä. Pullo. Niin, kiva se on nyt löytää pullo, vittu. Mun pitäis luuta tää huoneekaan. Päätin, että saattaa löytyä kammaa. Joo. Tulee kyllä vittu enää panoksi. Täällä tästä alkuun.
on vitu akka huomasin viimeksi. Miten me saisi sen hoidettua, ettei tuo yksi huoma tuo talous sisältä? Lähtisiköhän se tonne vasemmalle käveen lähtee? Puh. Kun mulla on nyt paikka hoitaa tää, ettei tuo yksinään. Se on tuo talous sisällä ja se on tuo ihan vasemmalla. It's over. By the table. Pullo, että me voitaan heittää. Tuun tänne sieltä. Ei mitään vaikka se paljon. Siis tää on paljon parempi. Nää tekoälytkin pystyy paljastamaan myltä. Se ei oo aina sellainen, että vittu silloin kun ne spottaa myltä. Se oli vitun hölmö ykkös, vittu siinä pystyi Ellien saatana juoksee klikkeritten vierestä ja juoksijoiden ohi ja vastustajien ohi vittu ilman, että saatana ne huomaa myöltä. Tässä on sentään vähän paremmin tehty. Joutuu nää omat AI-kaveritkin ole piilusta. Here. Fuck these wolves. Steal that shit. What do we got? Anything? Over there. Ellie, get down. Hello? Where's Adrian's patrol? Hey, you two! Trespasser's gone! What? You seen anything? No. Cover this group. I'll check over here. On the street, did you look? How would she get down there? I don't know. Been called in? Greg went out to Capitol Hill. He should be back with those guys any minute. Vittu, tää on siisti, satna. Piiloutu tälle. See anything down there? Alle piilo. Yksi hoidettu.
kapinaa tänne alle piiloon. Pois. Vadinaa. Just näin. Se ei puhuttunut mitään panoksia, vaan se olikin väärin. Let's not find out. Huhhuh. Meillä ei ole enää hevosta muuta. Pillereitä ja joku lappunukoja. Tappakaa tästä edes kaikki tunkeet. Lähetä nyt lisäjoukkoja paikantamaan sen toisen naisen. Palatkaa etuvartijalle päivän loppuun mennessä. Tuokaa kaikki saatavilla olevat tarvikkeet. Ei vittu, tänne löytyy panoksi. Se on kyllä helvetin, että löytyy panoksi. Mulla alkaa vähän ammukset ole vähis. Fuck. Mukittu. What about this? Ah, tää. Let's try it. No okei. Okay. Lisää sotilaita. Niillä on koiria mukaan. We gotta get away from this school. Now. There has to be down the street somewhere. Me voisi tehdä terveyspakkauksia ja me voisi tehdä yhden tällaisen savupommin myös. We need to get to the street. Mihin me pitäis? Me katon. Tässä on alle yksi minuutti. Niin. Me voitais lopetella tää jakso tähän. Ja jatkaa ensi kerralla. En tiedä, onko tässä yli tunti tullut pelattu, mut päästiin aika pitkälle kuitenkin. 3 taloa, 4 taloa vissiin tutkittiin ja sit tuo hotelli. Niin, lopetellaan tää jakso tähän, jatkaa ensi kerralla. Se olis moro.